toinen luku, jossa puhutaan hienosta talosta Hämeenkadulla. Näen sieluni silmin Agnes Helskeen kumartuneena pöydän ylle sisarensa kirjastonhoitaja Inkeri Helskeen kanssa. Tekeillä naisilla on jotakin pikkunäpertämistä. On vuosi 1912 ja paikka on Lahden kaupungin talo, johon kirjasto lukusalin kanssa on päässyt muuttamaan. Agnes tekee työtä kirjaston hyväksi palkattomana. Inkeri, hänen sisarensa, on kirjastonhoitaja, mutta kun tämä ei ehdi tehdä kaikkea työajallaan, Agnes auttaa vapaa-aikanaan. Menettely oli aivan yleinen esimerkiksi maaseudukirjastoissa. Joku perheenjäsen nimitettiin kirjastonhoitajaksi ja sitten se, kuka kulloinkin ehti tehdä työt, teki ne. Mutta mitä ihmettä nämä naiset oikein näpräävät? He puhdistavat kirjoja. Kirjaston johtokunta päivittelee, sitaatti: jo siinä työssä, minkä tuottaa kirjain jatkuva puhdistaminen kaikista niistä sivistyksen merkeistä, joita lahtelaiset lainaajat yhä niin mielellään heiltä lainassa oleviin kirjoihin laittavat, ja joka ruma tapaa vasta jatkuvan kansanvalistuksen ja lainakirjaston kehittävän ja sivistävän toiminnan kautta katoaa vuosien kuluessa, kuluu kirjastonhoitajalta useinkin monia tunteja päivässä. Näin johtokunnan pöytäkirjassa. Tiedettiin muun muassa lainaajien sammuttavan kynttilän painamalla kirjataimella. Siinä sitten Agnes ja Inkeri siivosivat jäljet. Inkeri Helske toimi kirjastonhoitajana 1910–1935. Kirjasto oli siis saanut monen kiertolaiskauden jälkeen tilat uudesta kaupungintalosta, mutta kun poliisilaitos tarvitsi tilaa, joutui kirjasto muuttamaan Tyttökoululle. Iso harppaus kirjaston kehittämisessä tapahtui 1928, jolloin kirjasto lukusaleineen muutti Hämeenkadulle. Alkoi niin sanottu puukirjaston aika. Saatiin amerikkalaisen Public Library-aatteen mukainen kirjasto, jossa oli erikseen lainausosasto, käsikirjasto, opintolukusali ja lastenosasto. Mikä tärkeintä, käyttöön tulivat avoimet hyllyt. Lainaajat pääsivät itse hyllylle valitsemaan luettavansa. Lahteen saatiin tuolloin moderni kirjasto, jollaista kaikkialla Suomessa ei ollut. Esimerkiksi Helsingissä moneen kirjastoon avoimet hyllyt tulivat vasta talvisodan jälkeen. Opintomatkalla Tanskassa 1926, jolloin kirjasto ei vielä ollut muuttanut Hämeenkadulle, Inkeri Helske oli nähnyt niin hienoja kirjastoja, ettei oman paikkakunnan kirjasto tuntunut miltään. Sitä paitsi kahvikulta Tanskassa maistui Inkerin suuhun liian vahvalta.